Yritetään taas ruosteista jenkkiromua keplotella rekisteriin. Ei, kyllä. Tää on ihan uusi. Tää on 30 000 vasta ajettu ja tämän vuoden mallia. Tää on ihan loistokunnossa. Se me tarkistetaan. Aloitetaan nyt ensin näistä varusteista. Suomen tieliikenneasetuksen mukaan tässä on liikaa valoja. Riisutaan. Päävalojen polttimot on meidän teille aivan liian vahvat. Vaihdetaan. Hei, hetkinen, mutta eikö se ole hyvä asia, että näkee? Ei täällä kukaan muukaan näe. Sivuheijastimet on peitettävä ja sivulle näkyvät vilkut poistettava. Hetkinen siis. Vähän on arka kysymys, mutta että jos ei itse näe, niin eikö ole hyvä, että edes näkyy? Ei. Se on mukavampi ajella, kun ei näe muita autoja. Sitten sivulle on laitettava pienet pyöreät sivuvilkut. Mutta hetkinen, just äsken pyysit, että minä peittäisin noin sivuvilkut. Eikö tää nyt ole vähän ristiriitasta, että... Eikös tässä rupeatte Suomen tieliikenneasetusta mulkkailemaan? Enää jenkkiautokroisuksena minä olisin aivan hiljaa. Hylätään. Tarkistus jatkuu ensi kerralla, kun valot on saatu asianmukaisen himmeeksi. Hyvä. Mulla olisi tuttu asentaja, niin se ei kauan kun se humauttaa tonne valot. Käskö iltapäivällä jo? Pelkää kello 15. Hyvä. Puolen